Niin, oikein hyvää, hyvää keskiviikkoa ja tänään olisi hauis päivä ja otetaan taas vähän lämpöä ekas näillä 5 kilo painoilla ja saadaan hauiksi vähän lämpöä ja sitä aletaan tekemään eri muodoissa sarjoja. Vähän lämpöä noihin haupereihin ja saadaan näin lämpöä niihin järjestyksi. Noin! Sitten otetaan tänään olisi vaikka 3 eri hauisliikettä, eli otetaan käsipainolla 3 kertaa sarjaa. Sitten otetaan suoralla tangolla 3 kertaa sarjaa. Ja sitten otetaan vielä taljalla 4 kertaa sarjaa. Niin mä luulen, että siinä on aika hyvä pumppendaali. Tää on hyvä liike, tää käsipainolla istuen ja lähetään tästä vettä. Noi, siitä se lähtee, sitten pieni breikki ja kohta otetaan toinen sarja. Tulee tuolta radiosta mitään tai stereosta, pannaan vähän musaa. Musaa vähän näin radioa. Vähän Mitä nämä rekat oikein olivat, joiden jossa luki hydrokarpia ja kuvittelen aina, että se on jotain pahuksen pelottavaa, mutta näin ei suinkaan ole. Kiitoksia vaan kuuntelijalle, joka minuakin valisti. Eli kyseessä oli veden ja kalsiumkarbonaatin sekoitus ja niitä liikkuu siis edelleenkin. Ja jäi käsitykseen, että paperiteollisuuden tarpeita varten näitä tulee ja tuolloin muinoin joskus kaukana 90-luvulla, kun olin saanut ajokortin ja ajelin pitkin Salon seudun
teitä, niin siellähän sieltä... Sitten otetaan seisten. Särkisalossa kaivos, pörpyinen kalkkikaivos, ja sieltä se oli... Vähän raskaammilla. Sieltä näitä hydrokarkkoja tuli ja tuli, ja vielä kerran tuli. Mut joo, saatiin. Minä kuulittelin, että oli jotain kauhean pelottavaa ainetta kulittavia. Joo, ei ne ollutkaan. Ei. Kuulemma niin turvallista, että voi oikein juoda. No niin. Kaikkea on liioittelua, mutta... Voi olla vähän liioittelua, mutta ei kuitenkaan nyt vaarallista. Niin. Mä en tiedä, oliko tää nyt niinku antikliimaksi? Hyvä tekee. Ei mitään. Hyvä keskiviikko jatko. 4.11. Mä jatkan täällä käsipumppeja. Hyvä iltapäivä jatko. Moro.